kukaan. Nästi Hasari tekee sitä nyt. Haluaisitko se kuvata? Joo. Tää tulee olla kova peli. Tää on siitä päästään ketkä. Nyt valkoisia vastaan. Tää on nyt siitä, että sitten muuta. Joo, mä ollaan muuta. Rauhassa. Rauhassa. Jukan! Voi vitsi. Rauhaa. Hyvä. Onko hoidettu? Sen piiri. Kiinni vaan Iiris, tiukka puolustus, merelle! Vai Evgeni sun? Maalta! Tässä on! Hyvä Milla, peitä se! Hyvä Milla! Hyvä! Hyvä. Hyvä Evgeni, hienoa! Siellä on, Rauhassa mennään! Kunnon hout vaan! Evgenille kiekkoa! siellä on kans se dumppi sit aina. Ei väkisin! Hyvä! Heikki, sulla on vastuu! Evgeni, sulla on vastuu! Hae kovaa! Evgeni, hae kovaa! Hyvä! Hienoa! Hyvä Jukka! Sitten jatketaan samalla. Joo. Katsotaan mitä mä jaksan. Niin, jos se sopi sulle ja sit jos ei, niin mietitään kuka vaihtaa mihin. Kyllä musta tuntuu, että toi oli eka peli, kun ite pääsi niin sillä oikeesti pelaa hyvin ja sinänsä tossa siivessä ehkä jotenkin tuntuu, että paremmin niinku... Kyllä. Millä seivasit sen yhden? Kiitti, mä olin Hyvä. automaattisesti jäljessä. Oi! Hieno puolustus! Hyvä D! Ei, Sami tänne! Hyvä! Sami tänne! Hyvä Sami! Hyvä Sami! Nyt on katko! Katkon! Katkon! Hyvä oli! Sami Tää pitää kuumottaa. Ei tuu! Pete! Siellä tulee keskeltä! Jaksaa! Hyvä, just noin! Just noin! Hei Pete! Noniin hei! Väliheidät pois! Hei, Martteri kunnolla! Kohta muista. Ei, miten se yhtäkkiä kääntää laitaa? Noniin Sami väelle! Ai siellä tyhjänä. Ei saa. Ei kun meni eli joo. Huhhuh. Hyvä. Kohta muista. Hyvä puolu, mutta noin saidien vaihdot niin kun ne ehkä haittaa enemmän kuin auttaa meidän peliä. Ellei ne on ihan tuolla laidassa. Tulee! Hyvä kiekko! Hieno heitto ainakin. Jee! Vaan enemmän sinne laitaan, että... No joo, se oli vaikea tilanne. En mä tiedä mikä siinä oli hyvä. Minä ajattelin vaan huutaa, kun näytti pahalta. Aina tasaidi. Hyvä puolustus se oli. Me saatiin 2 katkoa ja toista maali. En mä kyllä kauheasti tehnyt mitään. Ellei se ei tiellä seisominen ole yksi niistä. Hyvä. Hyvä Milla, tipu vaan siellä takana. Hyvä Milla. Hyvä Evgeni, hienosti katsottu. Pelkein, hyvä yritys. Nopeasti vaan ylös Evgeni. Sinne apuun. Hyvä Milla, tipu vaan sinne. Hyvä. Eivät saaneet nopeita blitzkriigiä siellä.
Jukka, mene. Jevgeni, sulla on yli! Jukka, katos. Tekis niin huuta. Kova markkeri, kova saidi! Kova markkeri, Timo, kova markkeri! Pidä sinä. Kova markkeri, Timo, kova markkeri! Ota sitä, heittä pois! Hyvä, heittä pois! Katariina, lue! Oi! Ensi kerralla, tseppiä vaan! Väli, Sami, Sami, peitä! Hyvä! Hyvä! Jee, hyvä D, rauha! Oli varma maali! Hei, Pete on! Jee, hyvä! Hyvä haku oli. No joo. 4-1 ei ole tarpeeksi suuri johto. Pitää saada lisää. Milloin katsotaan? Nyt tänne laitaan. Ota esi. Hyvä Milla. Jaksaa vielä Jeesu. Jukka, maalis! Milla. On. Hyvä Milla! Jevgeni, sulla vastuu, sä oot nopein! Älä roiskase! Ei roiskassu. Hyvä, just noin. Timo tulee. Hyvä Timo. Timo sinne Tehkää tilaa, tehkää tilaa! Tehkää tilaa! Jevgeni kans. Hyvä. Jukka hakee. Alas vaan. Hyvä. Hieno heitto, hyvä Jukka. Jefun kautta! Okei. Jefun kautta! Alas vaan. Katso just pois. Joo. Katso just pois. Mene! Mene Jefu! Jefu pysy! Käänty! Virhe! Okei, meitä! Milla, pysy. Jefu, pysy! Takana on, Jefu menee! Ei kannata heittää jos Jevgeni on siellä. Kiitos. Oikeesti hyvä neuvo. Hyvä Jukka on. Hyvä. Hieno heitto. Hyvä Timo, tuu vaan raksaan tänne Timo. Oi! Saatana. Puolua! Ota! Mitä? Siellä on 2 nyt tyttöä, menkää joku. Milla juokse! Ota kiinni! Mies on! Pete! Varolli! Hyvä! Rauha on ropeo. Kato Pete! Hyvä! Siellä on superkenttä. Aha. Se on tosi kova kenttä joo. Aikaas ne ruveta pelottaa ihan tosissaan. Mene! Jefu, mene! Joo, Jefu ylös! just silleen.
Jefu sano! Yes! Hyvä puolus. Jää otettu. Mä pelkäsin, että se lähtee liian myöhään. Joo, vähän näytti. Aika paljon siinä. Siinä on Tämä puolustus, tämä hyökkäyspeli ei toimi niin vahvasti näillä. Ei niin. Jefu on kesken. Hyvä. Hyvä. Ja rauhas menkää. Ei tuu! Timo siinä. Rauhassa voi tuoda. Heikin kans. Hyvä. Ja sielläkin tekee. Hyvä heitto. Kun milloin vaan pois vähän sieltä maalista, niin tulee tilaa sinne. Levittää, levittää. Jefulle vaan, Jefulle vaan! Jefulle! Viimeiset on mitään muuta ollut kuin tommonen vähän. Hyvä Heikki! Kääntyy! Joo, oli niin selkeä. Dumppi jos se muuta! Dumppi! Takana Jefu siinä! Mene Jefu laitaa! Nyt haetaan kunnolla! Ota aika lisää! Takana vapaa ihan tuosta hakemaan! Hiljaa nähtäisi Jukkaa hakkitussa. Meillä tää tullut vähän huonoja huutoja. Se otti just peitti se markkeri sut. Niin mut mulla oli mies. Takana oli 2 vapaa. On. Ei. Mä en kuulu vaan mitään meidän sanoa, että koko ajan tulee sille. On. Ei siinä. Ota! Siinä oli 2 puolustajaa. Jefun. Siitä välistä Saanavaa pois. Saanavaa pois. Hyvä. Jefu se nousee. Hyvä Milla, pidä sitä, pidä. Milla se on sun? Milla, sun takana! Hyvä. Jefu nostaa. Timo, ota se kiekko. Keskemmälle vaan. Heikki menee, Heikki menee. Jonoa. No, ei mene. Heikki, sulla on haku. No Heikki. Nyt hae. Ota se. Yeah!